Moi ja tervetuloa uuden Kärmode-jakson pariin. Tänne siis jatketaan taas Manu Käreriä ja ollaan tässä ihan joulukuun lopuilla on 31. päivä Liverpoolia vastaan vielä peli. Ja sitten on siirtomarkkinat seuraavaksi ja mennään myöskin tänään myydään yksi pelaajalla Twistle, mikä viimeksikin Manu jaksossa. Eli mä siis arvon yhden pelaajan noista 11 pelaajasta, jotka on mun niin kuin tavallaan ykkösavaus ja mun pitää sitten niistä niin kuin yksi myydä, mikä se arvonta sanookaan, niin sen mä sitten myyn. Ja mun pitää ostaa myöskin tilalle niin kuin korvaa ja samalle pelipaikalle. Oli mulle sitten tarvetta korvaajalle tai ei, niin tehdään näin kuitenkin. Jos tää kuulostaa musta hyvältä, jätä ihmeessä tähän videon tykkäys ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta ja kun oot tilannut, paina myöskin sitä kelloa siinä tilauksen vieressä, niin et koskaan missä näitä videoita. Mut siis mennään eka tää Liverpool-peli tästä näin ja sen jälkeen sitten tsekataan, että ketä me joudutaan myymään. Kuten näette liigataulukosta, niin meillä on selkeä johto, että 8 pinnaa toisen, eli Chelseahin. Sitten on Arsenal kolmantena, 3 pinnan päässä Chelseaista, 4:ntenä Liverpool, sitten on Swansea, Leicester. City on edelleen vaan 8, että niille on lähtenyt niin kuin kausi kauhean hyvin käyntiin. Että Manchester on punainen ainakin niin kuin tämän Kärermoden perusteella. Ja miten sitten maalipörssi, voitaisiin se myöskin tsekata, kun mä pääsen tosta pois, noin. Elikkä tosissaankin maalipörssissä Neymar johtaa 13 maalia, tokana Willian, Chelsea ykköstykki 11 maalia, myöskin Monterolla on 11 maalia, Coutinhoilla 10, Pogballa myöskin 10, että mun on 2 korkeinta overallia, Pogba sekä Neymar pommittelee maaleja, enemmän kuin mitä mun hyökkäjät, Morata, Icardi tai Rashford. No sitten Dembelellä on kans 9 maalia, ja näköjään mun hyökkäjät ei pommittele maaleja, että sit niinku maksimissaan 4 maalia on jollain Icardilla tai näillä, kenellä tahansa mun hyökkäistä, että ne ei oo tehnyt kauheasti maaleja, mutta keskikenttä tekee, joten mikä siinä, niinku kausi sujuu, niin se on kaikkein tärkeintä. Oliver Giroud johtaa syöttöpörssiä 7 syötöllä, en niinku ihan ekana uskoisi, että just niinku Giroud johtais, mut hei, hieno homma. Sitten on Neymar ja Pogba 2, kun meikäläisistä molemmilla 5 maalisyöttöä, Icardilla on 3, ja on tuolla vielä yksi, ei kun oliko muita manumiehiä, ei ollut. Elikkä siinä oli niinku parhaat syöttäjät, ja eniten 0 pelejä on Tšekillä ja Donnarumalla jaetulla, molemmilla on 6 0 peliä. Eniten keltaisia on Dunkilla, eniten punaisia on sitten 2 punaista parilla kaverilla. Mut nyt kun on noin tsekattu noin niinku tavallaan päivitykset, niin tsekataan tää pelistä, miten tässä käy. Olis tärkeetä voittaa Liverpoolia vastaan Manu ja Liverpool niinku kilpailijoita keskenään totta kai, niinku niillä on yhteinen historia ja ei siinä. Alaba on taas loukkaantunut, että mulla kävi silleen, että niinku Alaba tuli kuntoon tossa muutama matsi sitten ja loukkaantui heti seuraavassa pelissä, olisiko halu 5 viikoksi, jos se väärin muistaa, että niinku Alaba on vähän liikaa loukkaantunut, 90 overall joo, että niinku huikea pelaaja, mutta loukkaantuu vaan jatkuvasti. Ja mä oon myöskin päättänyt sen, että mä myyn ehkä Oblakin, ellei arpausu Donnarummaan. Niinku tässä, kun mä sit myin sen pelaan, että Donnarumma on nyt mun ykkönen ja Oblak on myöskin halunnut, että se haluaa lähteä. Ja moni teistä halusi myöskin, että se on enemmän Oblak kuin Donnarumma, joka lähtee, jos niinku valinta pitää tehdä. Se pitää tehdä. Myöskin Icardi on loukkaantuneena edelleen. Ja joo, eipä siinä. Että simuloidaan nyt seuraavaksi vaan tää peli Liverpoolia vastaan. Tässä on nyt mennyt niinku 4 minsaa alkupölöttelyä. Tsekataan nyt, miten tässä käy. Meillä on siis paras avaus, mitä mä oon saanut kasaan tällä hetkellä. Ja tuleeko täältä sitten voittoa? Vastaus on kyllä vain. Eli heti kun sä nyt hyökkäät iske maalin, sieltä sitten niin kuin Rashford iskeekin maalin. Ja Neymar iskee tuplana, että niin kuin lisää maalipörssin johtoaan. Manu meni Liverpool meni johtoon Markovicin maalin, mutta sen jälkeen peli oli ihan selkeästi meidän. Että joo, kyllähän tämä kelpaa. Ja sitten alkaa siirtomarkkinat ja sen pidemmittä puhetta. Meillä on myöskin Manchesterin derby tässä näin 5. päivä tammikuuta. Mutta nyt sitä ennen tsekataan, että kenet mun pitää näistä avauksen pelaajista myydä. Okei, Donnarumma loukkaantui. No tämäpä mielenkiintoista. No pidetään Donnarumma tässä näin. Siltikin, niin kun mä teen nyt se mun ykkösavauksen, josta mä joudun yhden myymään. Eli siihen kuuluu Icardi eikä Morata. Mä sanoisin, että mun ykkös CM on Pogba, Dele Alli eikä Isco. Koska Dele Alli on pelannut enemmän kuin Isco, että se on ihan puhtaasti sen takia. Ja Alaba menee myöskin, vaikka onkin loukkaantunut tänne LBX nyt tämän arvonnan ajaksi. Eli tosissaankin numerot on, Donnarumma on 1, sitten Alabasta lähtien 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja 11. Ja mulla on kännykäs sovellus, missä mä arvon niin kun
yhden numeron 1-11 välillä, ja se luku, mikä se tulee, niin se sitten pitää myydä. Eli tässä on tämmönen random numerogeneraattori, tossa on toi kysymysmerkki. Eli kun mä painan tästä, siihen tulee yksi luku, ja se luku on 8. Eli tsekataas vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Elikkä Dele Alli lähtee sitten. Aika tuore hankinta. Ei tullut viime jaksossa vaan sitä ennen vissiin, jos en ihan väärässä. 88 overalliksi kehittynyt, 22-vuotias äijä. En haluaisi sinänsä myydä, mutta hei, tää on raakaa peliä plus. Tää tuo tähän mielenkiintoista niin kuin pidemmällä aikavälillä, niin kuin, että niin kuin, oikeasti niin kuin luopuu vaan raasti pelaajista. Et mä en tiedä, haluatteko tämä tuolta twistin myöskin muihin kärreihin mukaan, vai onko tämä parempi, että tämä pysyy niinku vaan tietyissä kärreissä, ettei se olisi niinku joka kärreissä, vai sille, että mä teen niinku joka kärreissä aina silloin tällä, mutta niin joka jakso. Kertokaa niinku ideoita tuonne kommentteihin, mä sit tsekkaan vähän sieltä, että niinku mitä vaihtoehtoa jengi haluaa eniten, mut siis hetkonen, näinkö mä... Ei, en sentään. Mä tsekkasin, että suorissa olisi toi Realin logo ollut, mutta sekoitin tuohon Hamesin Realin logo, eli ei syytä huoleen, suorissa ei ole mennyt Realiin, mutta sit vaan pitää tsekata niinku Dele Allille korvaa jaa. Eli löytyisikö Valioliigasta, tossa on Emre Chania, ei ole niin hyvä kuin Ali kuitenkaan. Tosin harvahan ton ikäinen, mitä Alillakin ikä on, niin on niin hyvä. Mut kuten mä sanoin tossa aiemmin, mun pitää ostaa korvaa Dele Allille, koska vaikka ei olisi niinku tarvetta, mulla on ihan jes keskikenttiä. Mut Tolisso voisi olla kyllä hyvä korvaaja. Niinku monen ehdottanut Tolisso on mun carrier-modeihin, mä en sitä kertaakaan vielä vissiin mihinkä ostanut. Tää on tosi hyvä pelaaja, 24-vuotias, 87 overall ja arvoakin 53,5 miljoonaa. Et vois olla kyllä kova. Paljonko sillä Alilla oli sitä arvoa? Et mä mietin, että onkohan suoraspappi fiksua vai onko fiksumpaa vaan myydä Dele Alli ja sitten ostaa erikseen Tolisso, jos mahdollista. Eli Alin arvo on 69,5 miljoonaa, joten mä säästäisin siinä rahaa, jos mä haluaisin niinkun... todennäköisesti säästäisit, jos mä niinku haluaisin myydä Alin erikseen ja sitten ostaisin Tolisso, mutta musta tuntuu, että mä teen silti tämän tarjouksen näin. Nimittäin noitten niinku arvoissa on eroa, sä teet 16 miljoonaa suunnilleen, niin en mä tiedä, jotenkin vaan musta tuntuu. Mulla on kuitenkin budjetti yli 100 miljoonaa, tai no joo, vähän yli 100 miljoonaa, että käytännössä on 100 milliä, niin en mä tarvii enää lisää niinku tätä rahaa tälleen säästämällä. Et mä odotan tämän tarjouksen tulille. Veikkaan, että Lyon suostuu, mä en näe mitään syytä, miksi ne ei suostuisi, nimittäin toi Ali on nuorempi, korkeampi overall, arvokkaampi, form on good, moraali, niinku se on iloinen äijä ja kaikkea tällaista. Et uskoisin, että tää diili menee läpi, mutta kyllä, mä teen ton tarjouksen, enpä niinku tsekkaamatta edes. Nimittäin Tolisso on niitä, joita mä en oo hankkinut tosissaan vielä missään ennen tätä. Niin voisi olla kova. Myöskin Rabiot kehittyy paljon. Mut se on mulla tossa PSG-kärärissä jo verrattuna jo 90 kova. Ja tälleen. Me voidaan ostaa muutakin tossa tässä tammikuussa. Oikeastaan melkein pitääkin, että meillä on budjettia niin paljon. Ja kun sitä ei kuitenkaan saa niinku sitä budjettia niinku ensi kesälle siirrettyä, että olisi ihan fiksua käyttää tuossa 100 miljoonaa, mitä mulla tuolla löytyy, niin joihinkin pelaajiin. Mutta tsekataan sitä hetken päästä. Nyt kuitenkin pistetään äijät treeneihin. Mä oon alkanut kehittämään nyt muun muassa tätä Lavadoa, Cueraa sekä Martinsa. Nää vissiin kaikki mun omasta akatemiasta, jos en aivan väärässä ole. Olettaisin senkin takia, että ne on ensinnäkin niin nuoria, plus toinen juttu, että niillä ei ole kuvia, mikä myöskin vähän viittaisi. Ja mä tiedän, on myöskin niinku oikeita pelaajia tässä kärjessä, millä ei ole kuvia, mutta kuitenkin niinku on se todennäköisempää, että ne olisi niin kuin mun omasta akatemiasta, ja niitä olisi siistiä lähteä kehittämään. Nyt kohti Manchesterin derbyä, ja pelataan tänäkin ehkä yhden treenit livenä meillä. Moni on pyytänyt, että mä pääsin yhden treenit livenä jaksossa, ja sitten muuta niin kuin kehittäisin silleen. Kehittäisin miten kehittäisin, kuten tämä on vanha viesti jo, mutta tämä on itse asiassa uusi viesti jo, mutta Oblak pisti tätä niin kuin samaa ennenkin. Eli Oblak haluaa lähteä, kerran se arpa ei osunut Donnarummaan, niin meitsi myy Oblakin. Ja mikä sen arvo mahtaa olla? Se on jotain tosi paljon, että se on 74 miljoonaa. Vai itse asiassa musta tuntuu, että mä pidän Oblakin vielä tämän kauden, koska mulla ei mitään järkeä myydä sitä nyt, koska mulla on muutenkin niin paljon budjettia, mä en tarvitse rahaa mihinkään. Vaikka Oblak olisikin tyytymätön, saa istua penkillä tämän puoli vuotta, mitä tässä on jäljellä enää. Ja sitten kesällä, kun mä tarvin ehkä sitä pätäkkää lisää, niin silloin mä myyn Oblakin. Mun mielestä tää kuulostaa paljon fiksummalta. Ja joo, eipä siinä, muuten tiimi näyttää erittäin hyvältä. Neymar 98 miljoonaa arvo, Pogba 105 miljoonaa, että mun tiimi on tosi arvokas ylipäätänsäkin, totta kai, vaikka tässä arvo on varmaan laskenut tyyliin vähän näissä viime jaksojen aikana sen takia, että mä oon tehnyt täällä twistillä muutamia ostoksia, mutta ei se mua haittaa ollenkaan, että tuo lähinnä vaan mielenkiintoa tähänkin careeriin, mutta täällä olisi Paulo Dybala,
91 overall, 93,5 miljoonaa. Voisiko Dybala olla se meidän rahan käyttökohde tällä kertaa? Mä tiedän, on ostanut sen aiemmin Barca-kärerissä, mutta eihän mikään sääntö sanoa, että ettenkö mä osu ostaa samoja pelaajia. Dybala, Manu, kelatkaa. Mulla olisi sit Pogba, Neymar ja Dybala. Mä tiedän, se kolmikko on liian OP. Mä johan nytkin on niin kuin liian selkeästi valioliikaa, mutta mua voisi kiinnostaa tää. Että kiinnostaisikohan Juveen Morata. Morattahan oli aikoinaan Juvessa aika hyvä tossa viime kaudella, tai no tavallaan edellisellä kaudella, nimittäin viime kaudella se oli niinku Realissa. Mun on vaan vaikea puhua niinku tosta vähän aikaa sitten päättyneestä kaudesta vielä viime kaudella. Jotenkin se ei vaan tunnu vielä luontevalta, tiedättekö sitä, kun niinku ei oo uusi kausi vielä alkanut. Mutta Morattan arvo oli se 36 miljoonaa, niin lyödään lämmittelytarjous 60 miljoonaa, mutta musta tuntuu, että Juve ei vielä tohon suostu, että on valmis pistää vaikka ton kaiken käytännössä massimäärä. Mä en niinku tarvii mitään keskinkertaisia ostoksia niinku montaa sellaista, vaan mä tarvii just ton tyylistä niinku Dybala laatua. Ja toi Icardi tuppaa olemaan loukkaantuneen semi usein, ja niin kuin näette, nyt on kovia pelaajia luvassa, kovia pelejä luvassa, että siellä on nyt niinku Cityä vastaan, on Chelseaita vastaan, äsken oli Liverpoolia vastaan, aivan sairaan kovaa niinku kovaa kamppailua nytte. Mä tsekkaan noin viestimet, eli tosissaankin toi Lionanikin suostui tohon, eli joo, Tolisso ja Dele Alli swappi. Swappi vaan päittäin, ei siinä. Tolisso pitää 110 tonne, joten pistetään se, ja on nyt suoraan 5 vuoden diili. Ja Tolisso nousee nyt, se nousee melkeinpä Iskon ohi avaukseen. Joo, Iskon myyminen olisi ehkä tässä jossain vaiheessa ajankohtaista. Ehkä, ei se huonoa, 89 overall tosi hyvä. Mutta en mä tiedä, jotenkin vaan ei ole Iskolle nyt auennut avauspaikka. Mutta nyt on sitten Manchesterin derby tosissaankin. Tuleeko toi diili lukkoon vielä ennen, ainakin Juve 141 miljoonaa, Juve ei pelleile. Lyödään 90 miljoonaa, sit mulla olisi vielä 10 miljoonaa, ja mä voin ton lopunkin tarjota, mutta sitä enempää mä vaan pysty, ellei mä myy tottakai jotain pelaajia. Ehkä se Oblakin myyminen oiskin ajankohtaista, mut katsotaan nyt vielä ihan läpi kunnolla. Elikkä scouttiraportti osissaankin, elikkä tää Tapio Elias, mä oikeastaan vapautta melkeinpä nämä molemmat. Toi Elias niinku itsekin halus solmia jonnekin muualle sopimuksesta, niin sitten tuli niinku viestiä aiemmin, mitä te ette nähnyt, kun mä simuloin niitä. Että se haluaa lähteä muualle kerran, mä en sitä kutsunut niinku ykköstiimiin. Ja myöskin tämän Juane Guerran overall, tai no potentiaali oikeastaan enemmänkin, niin se ei vaan riitä. Se ei vaan riitä siihen, mitä mä niinku haluaisin. Että tässä viesti onkin tosta Eliaksesta, mikä tuli tossa joulukuun lopulla. Mut joo, sieltä tuli Kiinan maajoukkue, joo, ei kiitos. Ei ihan kaikkein houkuttelevin tarjous ainakaan niinku meikäläiselle. Avaus on tää, paitsi että pitää korvata nää. Alaba tuli taas kuntoon. Saa nähdä, koska se loukkaantuu uudestaan. Ja nyt Oblakilla on kyllä käyttänyt, mitä Donnarummakin on loukkaantunut, ja silleen niinku ei paha. Tonne kärkeviä toistaiseksi Morata, mutta ehkä tulevaisuudessa Dybala. Ja sit tosissaan Oblak Veskaksi. Ja näillä mennään muuten. Mä koitan tästä Salosta kehittää niinku jotain hyvää kaveria, nimittäin yksi on se totta kai, että se on niinku akatemian pelaaja, toinen syy on se, että se on suomalainen, niin olisi niinku siistiä kehittää tosta jotain hyvää. Joku niinku huippupelaaja tyyli 90 overall. Potentiaalisilla ainakin oli aika paljon, mutta saa nyt nähdä minne kehittyy. Vieras peli, vähän fiilis, että tästä tulee jopa häviö. Meillä on yleensä niinku tälle kuvatessa simuloidessa pelit ei suju niin hyvin, mutta katsotaan. Kyllä oikeessa olin, eli 2-0. Laportti loukkaantuu. Ei mennyt ihan putkeen. Gabriel Jesus sekä Ünal iskee maalit. Ja City myöskin ostanut Salahin, tosissaan se mä näytin aiemminkin. Ja joo, ei siinä. Kolarov vieläkin palloilee Cityssä tässä. Pelimuodossa oikeastaan se lähti jo menemään Citystä, mutta pysynyt tässä vielä lojaalisti. Aika jännä, mutta se on aika vanha tässä. Pakko olla aika vanha tässä kärerissä. Niin aika jännä, että se on vielä Cityssä. Mutta hei, ei siinä mitään. City tekee omat ratkaisunsa. Kukas voisi kaivata kehitystä? Siellä seminuori. Tämä Martinez mulla oli jo. Pistetään tuplatreenit melkeinpä tälle Salolle. Kehittyy sit vielä nopeampaa. Että Suomi-pojasta tehdään niinku laadukas pelaaja. Tää on tosissaan pohjapelaaja. Kohta 6-7 overall. Varmaan tän treenin jälkeen oikeastaan nouseekin overall Salolla. Ainakin veikkaisin. Elikkä tästä pärähtää tulokset. Ja nouseeko Salon overall? Ei nouse. Ei Salo ollut tuolla ennen noissa treeneissä. Ei ne ollutko tuplaharkat. Mitä ihmettä? No joo, oli miten oli. Vielä 7 pinnaa ero Chelseahin, että ei para nyt niinku niitä päästä niin lähelle. Tää olisi syytä niinku nyt voittaa. Voittaa kyllä. Ja ei ole tullut Juvelta vielä mitään uutta viestiä tuohon Dybalaan liittyen, mutta tää ainakin Tolisso liittyy nyt meikäläisen jengiin, että se on kova.
kova pelaaja, ja Dele Alli häipyy sitten toisen suuntaan Lyoniin. Siis kelatkaa Dele Allin tasoinen pelaaja Lyonissa. Ei sillä, että Lyonissa olisi mitään vikaa, mutta kyllä te tiedätte. Ei se nyt ihan niinku silleen, en mä saa sitä mielikuvaa oikein millään vaan niinku päähän. Ei se vaan tunnu luontevalta. Ja toi Laporte on 6 viikkoa poissa, okei, no joo, kyllä se menee. Meillä on muun muassa toi Fosu Mensah, joka voi pelata topparia, että se pärjää siinä ihan jees, se on nuori kaveri. Voi pelata montaa pelipaikkaa, se rooli on just olla se, että niinku se on siellä, missä sitä kaivataan eniten. Tällä kertaa topparina, otetaan Darmian tonne vaihtopenkille, otetaan oikeastaan nimi Luke Shaw tonne vaihtopenkille. Ja sitten pistetään Tolisso avaukseen, tää on Tolisson debyyttipeli suoraan Chelseaitä vasta, että pääsee niinku isoihin kenkiin. Isot saappaat täytettyä, nimittäin Dele Alli oli laadukas pelaaja, että odotan Tolissolta myöskin niinku en mä tiedä mitä, paljon odotetaan, sanotaanko näin. Vieraspeli Chelseaitä vasta, ennen oli vieraspeli Cityä vasta, tää on vähän nihkeitä nämä pelit, mitä nyt on tulossa. Olisiko tästä edes 1 pinna? Kato! 3 pinnaa, kyllä! Eli Usmane, Dembele sekä Rashford iskee, ja Pogba vieläpä missaa pilkun, mutta ei siinä mitään. Chelsea meni johtoon, Kovacic iski niille maalin, näköjään Chelsea hankkinut Kovacicin, mutta sekään ei riitä. Sekään ei riitä, vaan Manun poika vaan meni, tuli tasoihin ja meni myöskin ohi. Ja Juve hyväksyy 90 miljoonaa ja Alvaro Morata, eli se on tämän jakson tämä megadiili. Näitä nyt tuppaa tulemaan joka jakso tyyliin, mutta se on vähän kärärissä se pointtikin. Eli nyt mun tosissaankin löytyy se Dybala, Neymar sekä Pogba. En tiedä kuinka on kaikki 3 löytyy, jos mä tätä twistillä, niin voi osua niin kuin arpa johonkin niistä, mutta ainakin vielä tää kolmikko löytyy. Eli Dybala pyytäisi 425 tonnia. Joo, ei siinä. Suora avausmies totta kai. Se nyt on sanomattakin selvää. Ottaa Icardin paikka oikeastaan avauksesta. Icardi tuli vasta tuossa kesällä. Oli silloin avauksen mies Lukakun tilalla, mutta nyt menee kyllä Dybala rankingissä ohi. Et avaus kaksikko hyökkäyksessä on Dybala ja Rashford niitä ollessa kunnossa, ja Icardi sitten niinku tuuraa niitä. Joo, pistetään tosta Cup-miehistö, paitsi että VS2 pitää laittaa Oblakman Donnarumman edelleen loukkaantuneena, ja tonne Alaba penkille. Ei pääse Alaba nyt avaukseen, nimittäin tää on kuitenkin niinku Cup-peli, niin annetaan Luke Shawville myöskin vähän peliaikaa, se on ihan hyvä. Ja kohta ehkä myöskin niiden live-treenejen aika melkeinpä, et niinku ei unohdeta niitä. Eli pelataan tää, tai no simuloidaan tää Watfordia vastaan tää Cup-peli, ja otetaan sen jälkeen yhdet live-harkat tähän väliin, ja katsotaan, jääkö siitä sitten vielä niinku aikaa tehdä jotain muuta. Jos ei jää, niin sitten ei jää, mutta se on ihan täysin fine. Elikkä tää peli päättyy 2-0, Erik Bailly tosi lentää pihalle, että äijä on kyllä niin aggressiivinen, että aika usein tuppaa ottamaan punaisia kortteja. Mut joo, ero on jälleen kerran 10 pinnaa Chelseaihin, loistava juttu. Ja täät sitten vaan, Rashfordia mä treenaan mielellä, niin kun nyt mä aloitan sen takia niin kun vähän erilaiset, nimittäin mä treenaan nää itse, niin sillä on merkitystä. Eli tosta vähän puskuja ja volleyta. En mä tiedä, suomen kieli on vaikea niin kun tolleen, kun koittaa englanninkielisiä sanoja laittaa tohon. Mutta toi Neymar kuitenkin, niin voitais vähän driblingiä laittaa sinne, vaikka tuonne medium harkat. Ja toi Pogba ehdottomasti tosta noin, ai vitsit, miksi mä otin tollasen? Siinä joutuu harhauttelemaan niinku joitain muita vastaan, se ei ole hyvä idea, mutta mä nyt otin sen kuitenkin. Pistetään Tolissolle myöskin yhden tänne, otetaan tuonne easy harkka tällä kertaa. Ja viimeinen Veskalle, eli pistetään Oblak tonne noin, meinaan se on kunnossa. Niin toi. Tää oli hyvä harkka Veskalle. Et mennään nämä harkat tästä ja katsotaan mitä reitingejä tulee tällä kertaa. Eli ekana on tää Rashfordin harjoitus. Volleyta ainakin on 99, se on kova. Se on kova, että on sitä kehittänyt jonkin verran. Ja sieltä tulee myöskin puolusta ilmeisesti vastaan kohta. Että mä saan eka pari vetää niinku ihan rauhassa. Saatko tässä ottaa haltuun? Saa, okei. Okay. Ehkä vähän laimeita. Koitetaan vetää suoraan vaan. Okei, okay. Ehkä se ei ole hyvä idea. Mutta tästä näin. Okei. Okay. Ja toi Veska jopa torjuu jotain. Selvä homma. Tästä näin saksaria. Ei tossa kyllä ollut mitään järkeä. Nyt on tilaa. Ei tästä tule yhtään mitään. Puskua, äijä hei. Ei Rashford nyt osaa. Ei se, miksi mä lähdin puskee, okei. Okay. Liian hätäisiä ratkaisuja silloin, kun olisi niinku aikaa. No niin, sieltä tulee sentään maali. Ja samalla myöskin, että niinku yritä kovemmin, try harder. Tästä tää on meidän maali. Tää on, no, veto maalia kohti, mutta ei sentään maalia. Sieltä puskua.
Ja vielä 18 sekkaa jäljellä, sieltä tulee maali ja saa vähän niinku reitingiä ylöspäin. Ei tästä niinku aatatu missään nimessä. Varmaan C-reitingiksi jää, vai tulisiko tästä? Ei tuu. Hyvin toi puolustaa. Tai sitten mä vaan oon niin surkea, tai kombinaatio niitä molempia. Tää ei oo mun harjoitus tää. Mut niinku mä sanonut, mä en oo näissä mikä hyvä. Tosin sitä se on nyt on sanomattakin selvä. Sieltä tulee C-reiting, mitä mä arvelinkin tossa. Eli surkea reitti, tai no keskiverto tolleen, mutta olisi ehkä paremmin pitänyt pystyä. Sitten Neymar ottaa vähän driplauskurssia. Eli tässä vaan ilmeisesti juostaa, varmaan pujotella jotain. Tuossa on kilpaa juoksemassa joku muu kaveri. Se on joku meikäläisen pelaaja, mutta mä en ihan varma kuka se on. Vaikuttaa aika helpolta. Eikö tää ollut, tää oli joko easy tai medium harkka, mä en nyt muista kumpi. Sit, sanon kun, okei, pitäisikö mun mennä ton nuolen yli, mä en oo varma. Okei, siinä jäi pari nuolta ottamatta. Joo. Pitäis vaan painaa L2, tai no LT Xboxilla, että pysähtyis. Tää ei nyt mennyt ihan niinku Strömsössä, ei todellakaan. En mä näin huono niinku itse Fifassa, mutta näissä skill gamesissa aivan järkyttävää settiä. Okei, täältä nyt tulee ihan mitä sattuu. Tää on D-rating. Okei. Mun pitää, ei kun F siis, sori, niin F oli se hylätty tottakai. Eli mun pitää reenaa joskus myöhemmin. Se meni nimittäin aivan surkeesti. Siis surkeampaa suoritusta ei voi oikein olla tossa. No F siis, huonoin arvosana. Ja nyt tää Paul Pogba, musta tuntuu, että tää ei mene yhtään sen paremmin. Nimittäin tämmönen niin kuin konevastustajien harhautteleminen ei oo kauhean luontava. Sieltä mennään heti miinuksen, ei se mene miinuksen puolelle, okei. Mä kierrän ton nopein, mä en tiedä pitääkö mennä noita nuolia pitkin vai voiko se mennä jostain muualtakin, mutta nyt se on ainakin kierretty. Mistä, okei, päästiin ohi tosta noin tötsien välistä, let's go, sieltä tulee ekat pisteet. Okei, mun olisi pitänyt pysähtyä tossa. No joo, toinen kaveri siitä niin Pogba ohittaa. Pitäisikö pitää vaan scoop turnia mennä, se on kuitenkin niinku Pogballa onnistuu luontevasti. Noin, nyt on maltoin sitä pysähtyä. Okei, eikö se vedä scoop turnia? Come on, siis perus vetoharjoitus, mutta niinku vaan nyt se veti sitä. No, toi oli vetoharjoitus eikä scoop turn, mutta kuitenkin. Sieltä pärähtää pojoja. Mennään takaisin päin tosta nuolta pitkin vaan. Sieltä tulee äijät. Tosta no, oi. Pakotettiin äijä rikkomaan, mutta mä en katsonut yhtään aikaa ja sen yhtään päättyä. Sieltä tuli D-rating. Mä valitsin nyt kyllä itsenäisen asian niin harkkoja, missä mä en ole todellakaan hyvä. No onnistuisiko edes tämä? Onko tässä sama kuin toi Neymarin? Taitaa olla. No ainakin saan uuden. Ei, tää ei oo se sama kaiketi. Ei oo sama. Voi vitsit. En mä voi epäonnistua ekassa. No ainakin tästä saa niinku tietysti varmoja pojoja. Koska itse voi oikein epäonnistua niinku silleen. Eli kauhean pahasti näitä tötsiä pojotellessa. Mut silti tästä voi hyvinkin tulla D-rating. Tämä on mennyt jossain kaiketin muussakin kärjellä. Se näyttää ainakin tutulta. Mä en tiedä onko fiksua koittaa juosta yhtään. Nimittäin mun tää pallohallinta tässä, tällä äijällä ei ole mitään kaikkein smoothinta. Tähän olisi just joku Neymar kova verrattuna Tolissoon. Ei Tolissonkaan driplaus mitään huonoa, mutta on niitä parempiakin. Sitten juoksuskabaa. Okei, tää on aika easy. Tää taisi olla muuten easy harkka muutenkin, että pitäisikin olla helppo. Ja siellä on vielä ei ole edes veska. Siellä on vaan tyhjä maali. Noin! Ja sieltä tulee A-ratingit. No olipa vaikeeta. Eka A tältä päivältä. Ja sit vikaharjoitus, eli tää on ehkä se hauskin, Jan Oblakilla päästään vähän torjumaan vetoja. Eli tästä lähti, sieltä tulee kolmesta jonosta äijä, vai onko nyt kaksi jonoa, taitaa olla, on siellä kolme jonoa jo, eli keskeltä, oikealta ja vasemmalta. Kaksi ekaa seivattu vielä, viisi yritystä tämän jälkeen, mulla taitaa olla tossa facecam muuten tiellä, niin ette näe sitä yrityksien määrää tai pojoja, mutta näette sitten loppulukeman kuitenkin. Ja tästä tulee varmaan A-rating, että tää on silleen, vaikka tää onkin niinku vaikea harkka, niin tää on mun mielestä semi-helppo oikeestaan. Tää on kolmanneksi vika yritys sieltä, äijä kuljettaa. Ja sit kun ollaan puhumaan, niin sit myös keskittyminen herpaantuu ja heti jää tilaa. Sieltä tulee pari päästöä ja ei taidakka tulla sitten A-ta loppujen lopuksi vai tuleeko. Tää pitäisi ainakin seivata. Kyllä sieltä A vaan tulee, eli joo. Siinä oli ne yritykset ja sieltä tulee sitten A-rating Oblakille. Eli parista vikasta saatiin A, mutta ei pitänyt mennä uudestaan. Mennään nyt tää kerran. Mä nyt painoin. Mulla kävi viimeksi sama moka, että mä menin tän niinku veskaharkan just uudestaan. Eli mä en tiedä, jos tosta painaa niinku quit, niin lopettaako nää kaikki vai onko se sit vaan niinku silleen, että tää testataan. Eli jos mä painan täältä quit. Okei, elikkä katsotaan. Piti painaa yes. Noin, niin sieltä tuli Oblakille F sen takia, mutta ihan sama. Ei se nyt se ei oo iso juttu. Eli saatiin oikeesti niinku C, F, D, A ja A, mutta tässä nyt on C, F, D, A ja F.
koska mä nyt lopetin ton vikaharkan, mutta se ei oo iso juttu, varmaan kohta aika päättää tää jakso, tammikuun lähenee loppuaan, ja me ollaan ostettu jo Paulo Dybala. Dybala pitää hyväksyä sopimus itse asiassa, ei kun se hyväksy, eli mä hyväksyn täältä näin tän Dybalan, ja saatan se vielä tähän lukkoon, ja musta tuntuu, että tammikuussa ei enää mitään muuta mun osalta tapahdu, että niinku, jos en päästä tammikuuta ihan loppuun tänään, niin se ei haittaa mitään, mä tavallaan vaan niinku simuloin sit kohti kesää siltikin, että mä en niinku tammikuussa tule tekemään mitään, tai jos teen, niin sit mä näytän sen teille. Täällä on parikin punaista lappua, Rashford sekä Eric Bailly. Okei, no ei siinä mitään, sieltä sit pääsee toi Wilson kentällä, meillä Rashford on punaisella, tai Rashfordilla on punainen kortti ja Icardi on loukkaantunut. Tolisso tonne, ja tota, niin tää oli tää cup-miehistö, joo. Muokataan sittenkin toi ykkösmiehistö piti muokata, eikä tota cup-miehistöä. Eli palataan tää viimeinen peli tästä vielä, ja sen jälkeen sitten nähdään ensi Manukärin parissa, kun nähdään. Mutta tota, musta tuntuu, että se on sitten niinku suoraan kesältä, eli tänne piti laittaa toi Wilson, noin. Ja sit vielä toi Laporte, onko se kunnossa? Se ei ole vieläkään kunnossa. Nyt alkaa vähän loukkaantumista painaa päälle, joten tää Martinez pääsee pelaa, vaikka onkin huono overall, mutta toisaalta noin jo vaan niinku yhden pelaajan pelikielos, se ei ole niinku iso juttu, että se otetaan ehkä yksi peli hävitä tai pelata tasan sen takia, tai sitten ei sitäkään, ehkä me voitetaan tääkin, en tiedä, mutta tota, siellä on peli sitten kohta tota, okei, se on toi, mikäs jengi tää oli, onks toi Brighton, oiskohan se, vai muistanko mä väärin, katsotaan, elikkä, ei kiinnosta, mutta tota, joo, Brighton se on kyllä. Eli pelataan tää peli, tää on kotipeli. Kyllä mä uskon, että äijät niinku hoitaa tää vähän huonommalla materiaalillakin. Vähintään tasapeliksi, se on kuitenkin Dybala, Neymar, Pogba. Onko tää nyt mukaan huono materiaali? Ei ehkä. Eli 1-0 voitto vaan, Dembele tekee maali, loukkaantuu samalla. Ja tähän on hyvä päättää myöskin tää jakso samalla. Että jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja tilaa mun pääkanava tosta ja toinen kanava tosta. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!